Ketä tuleekin. Nähtiin tommonen vähän kaksitahoinen peli ekassa jaksossa Kempele aivan omaa luokkaansa. Hamina ei saanut kuin 3-3 tilannetta, Kempele 7, 3-1 jakso Kempeleelle. Sitten pieni piristys, Hamina takajakso 5-2. Kolmostilannetta en osaa sanoa siitä, kun Hamina 9, Kempele 14, mutta viimeinen vuoro puuttuu, sekä superi kokonaan Pietsikka sanoi sopimuksensa irti valitettavasti. Ja sitten superi 1-0 Kempeleelle, eli pisteet 2-1. Voittajoukkueen pelinjohtaja, ole hyvä. Kiitos. Joo, me pelattiin kauttaalta hyvää pesäpalloottelua. Meillä oli huomattavasti helpommat lähtökohdat kuin vastustajalla. Että me varmistettiin oma sijoitus jo eilen ja se näkyy tässä meidän esityksessä sitten tänään kyllä niin kuin vapautuneena peliin. Ja oli mukavaa pesäpalloa ja hallittiin sitä ekaa jaksoa selkeästi ja sitten toisella jaksolla Hamina tuli hyvillä lyönneillä mukaan peliin. Että ihan tyytyväinen toisenkin jaksoon, niin kuin totta kai siinä joitakin niin kuin petraf-kohtia oli siinä, että jos olisi voinut voittaa se jakso, mutta sinänsä se oli ihan hyvää pesäpalloa. Ja sitten superissa tehtiin yksi tarvittava. Selvä. Marko, ole hyvä. No jos tästä pelissä sanoin nyt ensin, niin eka jakson oli heikko, että 6 vai 7 ykköspaloa ja eihän se sisällä toiminut missään vaiheessa. Että se oli vaan heikko suorittamista. Ja sitten tuo tauko on ihmeinen asia meillä ollut tänä vuonna. Pitäisi vissiin taukoja olla aika useaan väliin. Että kyllä ne tauot tuli kuitenkin erilainen joukkue. Joka jaksohan meiltä oli ihan mukin menevää pesäpalloa. Että sitten kun tuonne superiin pääsee, niin paikathan siinä oli rankkoa, että ei siinä sen kummempaa. Että tällä kertaa se ei vaan riittänyt, mutta aika kaksijakoinen peli. En tiedä sitten, onko tuossa jatkopaikkaa mahdollista päästä. Jos ei, niin 40 pinnaa tehtiin tähän sarjaan. Ja se on kova pistemäärä, kun katsoo kaikki lähtökohdat, niin katsotaan nyt riittääkö se mihin. Jännitetään. 10 minuutin päästä nyt tiedä. Selvä. Lehdistökysymyksiä. No ei tässä oikein pysty kysyä, en ole 10 minuuttia mennyt. Voisi jos kysyä, että jos te pelaatte keskenään, niin teillähän on nyt Kempeleellä niin valtava etulyöntiasema kuin viimeisen pelin voititte, kun lähdette pelaamaan sitten keskenään. No, ei se välttämättä valtava ole, mutta kyllähän se ainakin antoi tosi iso aihe pelata tänne tosissaan hyvää pesäpalloa, niin lähellä on nuo playoffs. Tiistaina jo alkaa, niin totta kai se voitto lämmittää. Sen aloin itse sinut kanssa, että toivottavasti kaikki täällä Haminassa ja Koulussa, että pääsin hoppeen tänä vuonna playoffeihin tai ei, niin onko tämä niin kuin tuohon vastoinkäymismäärään, niin minusta on ollut sarja kovin ylisuorittaja. Tämä jo kävi sitten tosiaan se playoffeihin suhteen videoon. Kiitos. Viittasen mukaan playoffs. Joo. Pelaanut tänäänkin, jos olisi ollut playoffs. Kyllä. No niin, vielä kysymyksiä. Tilastoja tosiaan ei nyt valitettavasti ole, mutta keksikää nyt jotain kysymystä. Keksitään vaikka Sakulle tästä pelistä. Niin. Onko mitään tuohon, mitä pelinjohtajat saavat samaa mieltä tai jotain muuta kommentoitavaa? Joo, kyllä niin kuin Marko sanoi, että nuo alut on ollut aika monta kertaa meille ekat jakso vaikeat. Tänään on taas otettu halkaisista kotikunnassa, kun sisälle ei saatu mitään aikaiseksi. Sitten kaverin ei paljon tarvitse tehdä, kun sai sen ekan jakson. Miksi toinen jakson taas kerran nauttii? Katsotaan nyt, toivottavasti pelit jatkuu. Nähän on nyt parhaat pelit, jotka nyt alkaa ensimmäisenä. Osaatko kapteenina yhtä ajatella, että mikä
mikä siinä on, että ne on hautajaisia sitten ollut useamminkin kuin tänään on aika tehty? No kyllä se varmaan on, että kapteeni sitten on valmiina, jos johon jokaisen pelaajalla on oma vastuukin, että saisi sen pelin lähtemään. Kyllä ei varmaan mitään peitä katsoa, että ei ole pystynyt virittämään joukkuetta siihen. Mikä se juttu sitten on tavulla, mikä sen homman saa käyntää? Huono juttu. En tiedä. Oliko tänään erityistä jännitystä? Panosta oli? No ei nyt ainakaan. No, meidän nuoria poikia paljon tuossa joukkoa. Ei se nyt itse ainakaan jännittänyt sen enempää kuin. Normaali runkosarja peli muuten. Voi olla, että se on sitä. Niin kuin eka jakso kuitenkin oli Haminan kohdalta niin hyvin lähelle kesän heikkoa jakso, mitä me olen nähnyt. Niin oli ykköskuolemia ihan järkyttävä määrä. Mutta onneksi se kääntyi sitten tokalajaksi. Eka oli kyllä niin kuin pohjanoteura. Vielä kymysyksiä, kun jännitetään ollaan jatkus vai ei. Summassa kun vielä koko kautta, tässä on monta kertaa kun on ollut täällä, niin Marko on kehunut joukkueen tällaista henkistä vahvuutta, kuitenkin noista heikoista alusta lukuuttamatta ja vastoinkäytöisiä. Niin miten se kapteenistosta niin kuin siellä pelaajana niin on tuntunut kauden aikana? No onhan tämä ollut aika vuodesta rataa niin kevästä lähtien, että ei ihan tippua. Ties mistä syystä ja ihan uristakin syystä. Ja sitten miehistö on vaihtunut, onko tässä 20 jätkää käynyt kesän aikaa. No on tietysti, ei niillä ole mitään mahtaa, että ne vaihtuu. Tulee loukkaantumisia ja muita tulee loukkaantumisia. Kyllä se haastavaa on ollut sinänsä. Ainakaan sata sitä palettia. Kai siinä on sitten, sanoit vähän peliä katsomisen paikka noiden heikkojen alkujen jälkeen, mutta toisella tavalla peliä katsomisen paikkaa, kun te olette kuitenkin vastoinkäymiset kestäneet hyvin. No joo, on nyt on tehty töitä. Sitten on paljon ollaan käännettyneet sit nyt ristipelejä voitoksi, että taisi olla toinen, en muista tarkalleen, olisiko toinen tällainen ristipeli, mikä hävitään. En muista ainakaan aika usein. Mutta paljon on kuitenkin voitettu niitä superispelejä kotiutuksessa työntekin jälkeen. Silleen kyllä henkinen kantti on kova. Ja toisaalta jos mennään sinne jatkoon, niin sen puolen hyvä. Oliko vielä? Jos ei, kiitetään kaikkia, onnitellaan Kempelettä, jatkoa pääsystä ja tämän päivän voitosta. Ottakaa tähän aikaan, vaikka olette samalla kyljellä. Selviä lisää. Samalla työssä.